Minulle on saapunut viesti ja näen huutomerkistä, että viesti on tärkeä. Voin poistaa viestin napsauttamalla roskakoria. Voin merkitä sen luetuksi. Ja kun se on merkitty luetuksi, voin napsauttaa vielä kerran. Ja se merkitään luettomaksi. Voin merkitä tämän viestin. Ja voin pitää tämän viestin aina tämän sähköpostilistan yläpäässä. Eli jos tämä on tärkeä viesti, jota minun pitää hoitaa, voin napsauttaa tämän ja se pysyy ylimpänä ja otan sen taas pois, jolloin se putoaa listassa alaspäin. Kun haluan vastata tähän, oletuksena on vastaa kaikille, eli tämä menee jokaiselle, joka on tässä osoiterivissä. Jos haluan lähettää sen ainoastaan lähettäjälle, valitsen vastaa. Jos haluan lähettää sen jollekulle toiselle, valitsen lähetä edelleen, eli forward. Voin muuttaa oletusta tästä. Eli haluanko, että oletuksena on aina vastaavaan lähettäjälle. Se tehdään tästä. Jos viesti ei olekaan tärkeä, vaan roskapostia, voin tästä merkitä sen roskapostiksi. Tällöin tämän lähettäjän mailit päätyvät omaan roskapostilaatikkoon. Roskapostilaatikko löytyy täältä. Jos merkitsen sen suosikiksi, se löytyy täältä. Jos haluan viestittää lähettäjälle, että viesti on saapunut perille ja luettu, voin napsauttaa peukku kuvaketta.